Tervetuloa kanavalle. Katsotaan tällä videolla vähän mun kokemuksia tässä Take Profit Traderissa. Katsotaan vähän minkälainen firma tää on, miten niiden payout-prosessit ja nää toimii. Ja katsotaan samalla mitä kävi tuolle mun 3800 payout-pynnille Apexilta. Eli mä oon nyt ruvennut kartoittamaan vähän uusia proppifirmoja ja vähän hajauttamaan riskiä moneen eri firmaa. Kun Apexilla noin payoutit vähän tökki, niin mä oon kyllä treidannut monta eri firmaa. Sanotaan, että mä oon 3 firmaa niinku treidannut koko ajan, mutta nyt tällä hetkellä mulla on 6 firmaa ja tää on yksi niistä. Eli mikä tässä Take Profit Traderissa tekee, että tää on sitten niin hyvä? No tää on ehkä lähimpänä tavallaan sitä, että jos sä treidasit sun omalla rahalla. Eli sä pystyt täältä ottaa joka päivä payoutteja pois. Ja tällä videolla me tullaan testaamaan, että miten nopeasti ne maksaa ja miten se payout-prosessi toimii. No onko tällä Take Profit Traderilla, onko tällä mitään payout-cappia? Eli puhutaan semmosesta summasta, minkä maksimissaan voit ottaa. 10 000 on näissä niin sanotuissa simteleissä. Ja mikä tästä tekee tästä firmasta vähän niin kuin erikoisemman kuin moni muu, on se, että ne siirtää liveen sinut. Eli kun sä oot suurin piirtein sen 10 000 tällä Pro-tilillä tienannut, niin sen jälkeen ne siirtää sinut liveen ja sitten ne ottaa 10% palkkio. 5 tiliä saa olla maksimissaan, sä voit treidata niitä joko erikseen tai sitten sä voit kopioida ne yhdeksi tiliksi. Näillä ei ole samanlaisia sääntöjä kuin esimerkiksi Apexilla tai monella muulla, että se on yhtä sääntöviidakkoa. Et sen jälkeen kun sä oot päässyt tähän pro-vaiheeseen, niin treidaat miten treidaat, kunhan et mene alle sun bufferin. No minkä takia tää mahdollisesti tää proppifirma ei ole kaikille? Jos et sä oot todistetusti saanut payoutteja mistään, niin tää on ehkä vähän kalliimpi. Että jos sä harjoittelet treidaamista, niin tää ei silloin sulle. Näillä on aina käynnissä alennuskampanjoita, eli tälläkin hetkellä on 40% pois ja sitten ei ole aktivointimaksua. Mutta tilin hinnaksi tulee suurin piirtein, se on siinä $100. Katsotaan lyhyesti yksi vaihtoehto, mitä sun kannattaa treidata, jos sä harjoittelet treidaamista. Tässä Bulenox, niin Bulenoxilla suurin piirtein samanlainen tili, niin tämän loppuhinnaksi jää joku 30. Parhaimmillaan näitä saa alle 20. Tässä tulee kyllä $148 aktivointimaksu, mutta sun pitää läpäistä toi haaste eka. Niin minkä takia sun kannattaa maksaa 100 sitä haasteesta, jos et sä ole ikinä läpäissyt sitä. Sun kannattaa ottaa tältä 20 haaste ja kokeilla vaikka 5 niistä. Eli 5 kappaletta sä otat täältä noita haasteita ja niistä vaikka yhden läpäiset ja maksat sä aktivointimaksun, niin se olisi $250. No täältä jos otat 5 kappaletta, niin se on suurin piirtein $500. Eli ihan puhasta matematiikkaa. Ne säännöt ja ne vapaus on sit syy, minkä takia tosi moni treidaaja sitten päätyy treenaamaan Take Profit Traderia. Eli tässä mulla on Take Profit Trader-tili, minkä mä sain just puskettua yli ton bufferin ja sit sain tohon payouttiin. Eli näillä on se $2,000 bufferi on näillä 50 tileillä, niin mulla on 800 siellä profiitteja, eli tuon $839 mä periaatteessa voin pyytää sieltä. Mulla ei ole itselläkään mitään hajua, tää on ihan uusi firma ja ensimmäistä kertaa. Ja sit näköjään päästään pyytämään summaa. Otetaan se 800 ja näköjään jääpi tossa komissioiden jälkeen tai profit splitin jälkeen niin jää sitä 640, eli tässä oli se 80-20 oli se splitti. Ei muuta kuin pistetään pyyntöä eteenpäin. Sitten ne rahat tulee vissiin sun lompakkoon, eli tää toimii vähän eri tavalla kuin muilla. Eli muilla otetaan suoraan, voit nostaa rahat tilille, mutta näillä on näköjään tämmönen välilompakko. Mä itse asiassa taidan ottaa, että mä otan vaan 340 pois, eli mä voisin tänne hommata sit useampia tilejä, niin mä varmaan voin käyttää sitten osan näistä rahoista uusia tilien hankkimiseen. Eli jos mä jätän 300 sinne, eli 340 ja sitten katsotaan, joko me päästään laittaa tilinumeroa tänne. Eli tää on menossa nyt arvioimiseen vasta. Eli eka siirretään sieltä sun treidaustililtä, siirretään lompakkoon ja lompakosta pyydetään sitten. No niin, eli se oli nyt hyväksytty. Mulle tulee ilmoitus siitä, niin katsotaan miten tää sit menee. Elikkä joo, täältä. Tässä pitää tehdä tuo, oliko se V8P vai VP8 tuo niinku verofaili tänne. Tätä joudut tekee joka paikkaan, jos otat täältä rahoja pois. Aika simppeli homma, ei tätä kannata niinku ressata, että ruvetaanpa täyttämään vähän tätä ja katsotaan miltä tää näyttää. Niin. Eli tässä on tää V8B ja sit laitetaan se nyt eteenpäin siitä. Klikataan vaan kaikki boksit tosta läpi ja katsotaan, oliko tämä siinä sitten. Viimeiset klikkaukset siihen ja se meni läpi ja sitten
tavallaan tehdä sähköinen allekirjoitus siihen ja kyselen tuossa välillä vähän chat GPT:ltä, että mitä näistä on. Ja no niin, ja se homma olisi sitten selvä. Ja vieläkään ei ole päästy laittamaan pankkitilin numeroa, eli katsotaan mitä sitten tapahtuu. Ota vielä vastaus tuossa Take Profit Traderilla, kun ne katsoo ne mun paperit läpi. Ja tästä näytän vaan, että tälleen sä pysyt sitten joka päivä ottamaan, eli mä tienasin tuossa vähän sen, niin mä otan pikkasen, otan vähän yli $100 siirtelee sinne lompakkoon pikkuhiljaa. No niin, joko päästään vihdoin viimeksi ottamaan täältä payouttia pois. Katsotaanpa, joko päästään laittaa pankkitilin numeroa. No, nyt rupeaa näyttämään hyvältä. Joo, eli Vicein kautta. Vicein kautta ne maksaa mun mielestä aika hyvin ja se on aika helppoa. Eli otan tuossa ton Viceen. Eli tänne sitten vaan laitetaan omaa pankkitilitiedot. Tää Vice on semmonen välitysfirma, eli näitä on Riceworksia ja monta muuta. Tää on vähän niinku PayPalia, eli tää firma maksaa sinne ja sitten ne sieltä Viceista tilittää mulle. No niin, eli ilouutisia. Payoutit on Vicein kautta saapunut perille ja samalle viikolle sattui vielä yksi hyvä treidipäivä, niin mä otin sit vähän lisää Viceilta pois. Eli ei kannata reissata noista paperihommista eikä noista, että se on aika helppo, teet ne kerran ja sen jälkeen ne on kaikki tallennettu, syötät vaan summa ja rahat tulee tilille. Mulla on varmaan tällä hetkellä yli 20 funded-tiliä, että se tekee aika tiukkaa saada 20 tiliä treidattua päivässä. Semmoinen 10-15, jos mä saan, niin mä oon aika tyytyväinen. Mut joo, katsotaan se Apexi Payout, miten siellä menee. Eli kun ne pisti niitä Account Investigation ja rupesi tulemaan niitä payout denialeja, niin mä vähän sitä sivuun, että mulla oli se 11 tiliä oli siinä vaiheessa. Mä jätin nämä tilit vähän silleen itselle, että jos on vähän sellaisia paikkoja, mitkä ei ole oikein hirveän hyviä, niin mä sit räiskin näitä. Mutta päätin, että en mä rupea näitä räjäyttää, että mä oon tehnyt duunia ja pitänyt näitä aika pitkään, että katsotaan vaan, että jos niillä on huono rahatilanne, että onko ne sen takia jättänyt maksamatta vai ei. Mulla pari tiliä on tästä räjähtänyt pois sitä 11, että mulla on 9 jäljellä ja ei tarkoitus enää ostaa nyt Apexilta tilejä, että sillä mä oon ruvennut vähän noita uusia proppifirmoja vaihtoehtoja katsomaan. Mutta tää tässä vähän meni nyt mietintää. Mä laitoin viime viikolla tuolla $3,200 payoutteja sinne pyyntiin. Mä olin niinku ihan varma, että ei ne niitä hyväksy, mutta ne maksot on 3,200. Eli sen jälkeen kun mä ajattelin, että mä en ikinä saa sieltä enää yhtään mitään ulos, niin mä oon saanut $5,200 nyt. Mutta mä taidan jatkaa mun valitsemalla linjalla, eli mä annan tuon 9 olla ja mä ottelen sieltä niitä payoutteja mitä saa ja katselen uusia firmoja. Ne muuttii tosi paljon nyt asioita, toivottavasti ne pysyy rahassakin ja hommat pysyy hyvällä mallilla. Mutta ei mitään, kiitoksia kun katsoit tämän videon ja nähdään seuraavalla.